Joo, Eli, Flova pohjantähti visio ja lähdetäänpä käymään läpi malli. elementtejä. Eli alussa tässä näin kuvastaa Flovaa. Sen päälle on lähdetty rakentelemaan itse asiassa useampiakin asioita. Tuossa keskeltä löytyy kasautumisen yhteisiä asioita, yhteinen niin kuin ruokapöytä Mm. katettuna. Tuosta löytyy lemmikkinorsu, joka ei varsinaisesti kuulu mitenkään niin kuin itse asiaan, mutta olennaista on, että löytyy lemmikkinorsu. Ja tässä tämä torni kuvastaa sitä, että mahdottomuus on vain näkökulmakysymys. Eli että voi ihan luontevasti rakentaa niin kuin tornia monen suuntaan, ja huolimatta siitä, että jotkut pitää niin kuin sitä hieman kummallisena ja outona, ja ylittää semmoisia tiettyjä konventionaalisia esteitä, kuten painovoima. Ja tässä niin kuin, tosiaan useat flovalaiset on usein sen suuntaan lähtenyt rakentamaan, mutta kaikki sujuu yhteistyössä ja myöskin yhteistä alustaa käytetään siinä hyväksi. Sitten täällä on tällaisia eri alustoilta tulevia yhteistyökumppaneita, jotka ovat tulleet mukaan tähän yhteiseen pöytään, mutta saavat sieltä myös omaa hyötyä, niin kuin näkyy heidän niin kuin omille alustoille. Ja sitten täällä on mukana vielä tällainen merkittävä virkistysalue, puisto, joka mahdollistaa lepäämisen ja muun, ja myös sitten ehkä näiden omien läheisten viiteryhmien niin huomioinnin. Mitäs muuta? Tosiaan tuolta pöydästä löytyy ruoan lisäksi myös kukkia, eli tämmöistä yleistä kauneutta hyvää. Ja sitten myös työkaluja, oppimista, tämmöistä. Ja olennaista on myöskin huomata tuo rullalauta tuossa alla, eli tietty leikillisyys kuuluu asiaan. Ja tosiaan niin kuin, tekijöitä on täällä monenlaisia, viiteryhmiä on monenlaisia, tosiaan norsusta kaikenlaisia eläimiä ja muihin, että kaikenlainen porukka on mukana. Ja painovoimasta riippuen kuka sitten kasvaa, mihin suuntaan kasvaa. Keskeinen asia, minkä pitää koittaa vaikuttaa, on se, että mistä lähtökohdista lähdetään kasvattamaan ja mitkä ne olosuhteet on, mistä lähdetään kasvattamaan asioita. Eli jos olosuhteet on se, että niin painovoima osoittaa niin tuohon suuntaan, niin kukat kasvaa tuohon suuntaan. Jos painovoima osoittaa tuohon suuntaan, niin se on hyvä suunta niin kuin rullalautailla. Kyllä. Siinähän se lyhykäisyydessä. No niin.